Huomenta kaikille, ja se olisi sitten viikonloppua pukkaamassa perjantai, ja sateista pukkaa lauantaina. Kuulemma tuossa aika kylmää ja sateista on lauantaille. Sen takia mulla on arskat päässä täällä, kun tuolta hönkii. Aurinko hönkii tänne päin, se ei edes kysele, että saako tänne sisään paistaa. Joo. Tossa justiin nyt näkyy noi TV-kanavakki. Näppärästi mä sain viritettyä kanavan kohdalle, ja tossa puhutaan tosta. Läskeistä puhutaan, että miksi läskejä mollataan. Että miksi läskejä on aika lailla mollattu. Ja sitten tossa oli toi... Katoin uutisen tosta, se Ally McBealin näyttelijä. Se, joka näyttelee Ally McBealia, tietää sen ohjelman, sen sarjan, laki-ihmisistä kertovan sarjan, missä se Ally McBeal näyttelijä tai se, niin siitä kerrottiin, että... Se ihanoi, kun on, niin sitä ihanoitiin sitä, kun se oli niin laiha tikku, sitä ihanoitiin. Mutta jos se olisi ollut pikkusen, sit jos olisi ollut vähänkin tukevassa kunnossa, niin se olisi varmaan potkittu suohon. Mutta kun se oli laiha, just siihen, niin just sen verran laiha, niin sitä ihanoitiin, että miten voi ihminen olla noin hoikassa kunnossa. Sitä, niin kuin sitä ihanne mallia ihanoitiin. Mutta jos se olisi ollut pikkusenkin tukevammassa kunnossa, niin se olisi varmaan potkittu suohon. Se on ihan varmasti, näin olisi voinut käydä. Näin, kun lihavat on, yleensä potkitaan suohon noin lihavat ihmiset. Mä en tiedä mikä siinä on, että niin kuin... Mutta tääkin justiin tässä terkkarissa tää... Naishenkilö puhuu just siitä, miksi lihavia mollataan. Mutta ei siitä sen enempää, mä en tiedä mikä siinä on, että lihavia ihmisiä mollataan. Mutta ei siitä nyt, en sano siitä sen enempää, mutta nyt mä katselin tässä, minkälainen ilma on tulossa ja tuleeko kuinka hyvä ilma tälle perjantaina, mutta lauantaina. Voi luntakin tulla, jeehe, voi luntakin tulla ja on pakkasta. Yli 10 menee pakkaselle ja saattaa lunta tulla. Voi vähän räntää näkyä ja luntakin voisi näkyä pikkusen. Mut joo, sellaista. Mitäs muuta? Niin, ja sitten niin ja sitten, mikäs yksi juttu. Otetaan taas nää aurinkolasit pois, että päästään niinku pääsee tuonne ottaa ne kahvit, kun toi aurinko nyt vaan häikii meikäläisen silmille. Kattokaa nyt, kun se tulee tähän videollekin toi. Kun mä laitan kameran näin, niin mä en näe mitään. Oi, häikii. Hitto, kun tulee toi aurinko häikii videolle. Jos ihmettelet, että miksi tietyssä kohdassa ei näy mitään. No kun aurinko häikii kameraan. Näin se menee, kun se sieltä painattaa tulemaan se aurinko, niin se häikii kameraan. Mutta joo, niin. Mitä muka piti sanoa? Niin. Mä yöllä unessakin vähän se oli pientä juttua. Mä en muista paljon mitään unestakaan, mutta... Niin mä keksin unessa itselleni hyvän, että olisi semmonen oma toimisto. Ja mä keksin itselle jo heti toimistonimenkin sinne. Tupettaja Niilo 22 Office. Niin semmoisen nimen mä keksin. Niilo 22 here in the office. Näin. Missä vois aina aamuisin lähteä sinne. Olisi joku hyvä syy herätä hyvissä ajoin. Ja sitten olisi mukava lähteä semmoiseen niin kuin toimistoon lähteä. Laittaa siellä kahvit sieltä keittiössä, kahvit pörisee ja kahvit pöhättää ja tietokoneet päälle ja laittaa valoja päälle ja rupee suunnittelemaan jotain videojuttuja tai vaikka nurkassa rupeisi live pelaan tai kun siellä olisi sohva ja telkkari ja kaikki pelit ja vehkeet ja siellä ei muuta kuin livet pyörii ja antaa mennä vaan ja... Tai sitten tekisi videoita jossakin nurkassa, niin... Tämmöstä, näin. Olisi kyllä hienoa. Eikä painottaa vaan hikisesti kotona niin, että lähtee menemättä yhtään minnekään. Sellaista se on. Se olisi paljon hienompaa, kun olisi semmoinen office, missä voisi videoita painottaa menemään tai live pelata, ettei tarvitsisi vaan kotona painottaa menemään. Näin. Tiedätkö sinä, montako tubettajaa tubettaa kotona pelkästään?
Kerropas, montako tiedät? Näin se menee. Joo, pistetään tänne. Vaihdan laseja, ei näe näillä mitään. Mitä täällä nyt? Häh? Miks mä ees ottanutkaan? Mihin mä jätin? Mihin mä jätin? Mihin se jäi? Aha, se jäi. Jäi. Kotelo jäi. Nyt. Noin. Nyt sitten vaihdetaan lasit. Että näkis vähän kirjoittaa. Ja hyvin lähti näkyyn noi TV-kanavat, kun painotti menemään. En tiedä, näkyyks Rakunan TV-kanavat nyt sitten enää, kun mä menin sössimään ne. Yritin virittää kanavia eilen niin, että lähtee, ja ihmettelin, että miksei kanavat viritty. Sitten mä kuulin siitä, että se ei ole virittäjästä kiinni, vaan se on joku kaapeli, joku TV-juttu se oli. Se oli joku kanavahäikkä tai joku kaapelijuttu se oli, ettei kanavat näy. Se ei ollut virittäjästä kiinni. Eli tässä tapauksessa meikäläisestä ei ollut kiinni. Olisi voinut antaa olla vaan, niin kanavat olisi nyt jo näkymässä. Ei olisi tarvinnut rupea niitä yrittää virittää, ihmetellä, että miksei kanavia aina joku virittää niin saamallisesti kaikki. Mä kävin kaikki viritysalueet läpi. Ja yhtään ei näkynyt mitään. Nyt heti kun mä viritin, niin Johan puski kanavia näkymään, että lähtee. Noin, mä kirjoitin tuonne vaan, että MP niille tupettajille, jotka kotona tupettaa. Näin. Näin se menee. Mut joo, kyllä se olisi itsekin hieno, jos olisi varaa semmoiseen jonkin pieneen tommoseen toimistoon. Niin olisi kyllä hieno, kun meikäläinenkin avaisi toimiston ja menisi sinne ja laittaisi sieltä keittiössä kahvit pöhähtää ja laittaisi tietokoneet päälle ja rupeisi suunnittelemaan päivää sitten siinä, että minkälainen päivä olisi tulossa. Olisi se kyllä hienoa, mutta kun ei varmaan semmoiseen ole varaa sitten. Ei tule olemaan sellaiseen varaa. Mutta näin, mut joo, semmoista. Ja sit se pitäisi olla semmoisen hyvän kävelymatkan tai bussimatkan päässä. Eikä voi auttaa, kun ei ole autoa, eikä korttia, millä sinne menisi. Mut ei sitä sen enempää, sellaista. Joo, katsellaan nyt, miten tää kehittyy tää. Miten tää päivä tästä kehittyy. Yhtään ei oo. Ainoa, mikä tälle päivälle nyt on pientä, niin pientä puuhommaa olisi, tuossa olisi pientä puukantelua. Mutta ei mitään sen kummempaa ole tälle päivälle tiedossa. Näin.
Muuta ei ole tiedossa ja kaupassa käynti. Mutta ne on siinä ne päivä, onkin sitten tämän päivän suunnitelmat. Pientä puukantoa, sitten kaupassa käynti ja se on siinä tälle päivälle. That's it. Siinä on päivä pulkassa sitten. Kyllä se näin vaan on. Näin se menee. Pikkusen vähän väsyttää, kun tota... Tuli valvottu aika lailla. Tuli vähän valvottu aika lailla, mutta... Sellaista se on. Joo, sit mua kiinnostaa aika lailla toi Assassin's Creed Mirage. Se kiinnostaa mua aika lailla, kun mä oon kattonut sen trailereita, niin se mua kiinnostaa. Näytti niin hienolta trailerilta, kun sitä katto. Assassin's Creed Mirage. Se oli niin huikeen näköinen. Ja sitten mä oon kattonut mun täytyy katsoa loppuun toi Pixel, Google Pixel 8 puhelinmallisto, niin mä katson sen videon, mä katsoin sitä jonkun aikaa, se kestää tunnin, mä sitä jonkun aikaa katsoin, ja katsoin sen kohdan, missä siitä kerrottiin uudesta älykellosta, sit katsoin vähän matkaa sitä puhelimesta, pikkumatka, mutta se täytyy katsoa loppuun se, kun siitä on tulossa Pro-malli ja tavallinen malli, että mitä ne tarjoilee. Sitten oli AirPadsistakin oli juttu semmonen, että sun ei kuulemma, jos mä nyt oikein sen ymmärsin, niin ei tarvitse, kun sulla on noi AirPadsit ja sä kuuntelet musiikkia, niin sinun ei tarvitse painaa mistään sitä kuulokkeesta tai kaivaa kännykkää taskussa, sammuttaa sitä musiikkia, jos sä musiikkia kuuntelet, sä menet jonnekin, että tarvitsee sulkea se musiikki tai kännykästä, vaan kun sä rupeet puhumaan, niin se automaattisesti ne AirPadsit tai ne kuulokkeet ymmärtää sun puhees, ja laittaa sen musiikin kiinni sillä pienemmällä sitä musiikkia, että sä kuulet, jos sä jonkun kanssa puhut, niin sä kuulet heti puhetta, kun alkaa puhumaan, niin sä kuulee heti ne puheet, eikä tarvitse sieltä kuulokkeista painaa korvista tai kännykästä sulkea musiikkia. Se vaan toimii jotenkin sillä näppärästi, ei tarvii puhumalla saa sen musiikin pienemmäksi, että sä kuulet, mitä jos sä meet jonnekin ostat jotain tai puhut jotain jonkun kanssa, niin se keskustelu toimii näppärästi, sillä ei tarvitse tehdä mitään, se on, jos mä nyt oikein ymmärsin, että niin se on. Se on hyvä, ja mä en AirPadsista, pienistä nappikuulokkeista, tällaisista langattomista, tällaisista langattomissa tällaisista, niin kuin tässä on nyt nämä on nyt JBLn kuuloke tämä, ja tämä on nyt johtokuuloke, mutta mä tarkoitin tämmöiset langattomat, jos mä nyt katkaisin ton langan, jos mä katkaisin tosta, niin tämä, mikä tulee tänne korvaan tämmönen, niin en ole käyttänyt AirPadsia kertaakaan, mä en tiedä niistä langattomista yhtään mitään. Onko ne hyvät, paljon niissä kestää akku, miten ne toimii, minkälaiset passot niissä on, minkälainen musiikin kuuntelu. Mä en tiedä sitä hevon huitsua niistä mitään, niin mä en voi sanoa niille MP-tä langattomille nappikuulokkeille, mä en voi sanoa MP-tä ollenkaan. Mulla ei ole käyttökokemusta, ainuttakaan käyttökokemusta mulla ei ole. Näin mä en voi sanoa niille MP-tä ollenkaan. Näin. Mä yritän katsoa se, miten mä kirjoitan sen tänne.
Katsotaan, jos mä kirjan, googletan sen. Miten mä pystyn googlettaa? Pystyykö mä googlettaa sen? Mun täytyy kirjoittaa se, miten mä kirjoitan sen. Mä kirjoitankin tonne ton. Ois pitänyt ehkä osata kirjoittaa toi Office. Niin kun se Office kirjoitetaan samalla lailla kuin se lausutaan. Tai mä en tiedä lausutaanko se samalla lailla, mutta... Joo, semmoista. Mut joo, ei tässä nyt mitään hätää, niin... Katsotaan, minkälainen päivä tästä nyt saadaan tästä kehittyyn tästä päivästä. Ja olisi se kyllä hienoa, kun olisi joku paikka, mihin voisi mennä, missä voisi keittää ne kahvit. Ja sitten alkaa suunnitteleen sitten sitä päivää suunnitella. Näin se menee. Eikä vaan olla kotosalla niin, että lähtee. Mut joo. Mut ei tässä mitään, mä kirjoittelen tässä viestin ja... Ainakin pääsin siis pois kotoa tubettamasta. Mutta ei siitä sen enempää, mutta katsotaan niin. Mut joo, ei tässä mitään, niin katsotaan nyt minkälainen päivä tästä kehittyy. Ja yhtään osaa vielä tarkalleen sanoa päivän kulkua. Ja jokut kyselee kuitenkin taas, että kun on perjantai, niin onko se pelipäivä? En osaa sanoa. En osaa sanoa siihen yhtään, että onko pelipäivä. Nyt on perjantai. 6. päivä perjantai. Kyllä perjantai on nyt. Kyllä on nyt perjantai 6. joo. Mutta en osaa sanoa yhtään, onko pelipäivä. Mennään fiiliksen mukaan. Mä en lähde silloin pelaamaan, jos ei yhtään kiinnosta. Jos ei yhtään fiilistä, niin mä en pelaa. Mut sit jos mun on nyt on semmonen fiilis pelataan, niin sitten pelataan niin paljon kuin sen verran kun lähtee. Mut heti jos ei oo fiilistä, niin mä en pelaa yhtään. Näin se menee. Mutta näin. Mulla ei oo vielä Niin. Mut joo, nyt pillit pussiin ja katsellaan sitten kun toi pitää ehkä laittaa toi verhot kiinni, kun toi aurinko nyt syöttää toi
aurinko hyökäle syöttää tuolta pahasti. Tuolta se pahasti nyt tälle silmiin rätkyttää. Nyt täytyy lopettaa. Akku loppuu, pitää lopettaa. Tämmöisen.